sydämellisesti tervetullut myös minun puolesta tähän Yhdessä sanon ja sävelin iltaan, jonka aiheena on katsaus Ukrainan sotaan, Raamattu ja rukous. On varmasti monia syitä, minkä takia Putin päätti lähteä tällaiseen hyökkäys- ja tuhoamissotaan, joka on kaikkia oikeussääntöjä vastaan. Yksi näkökulma on geopoliittinen. Eli Putinilla on tällainen tavoite ja syvä halu palauttaa Venäjä geopoliittisesti neuvostoaikaiselle laajuudelle. Ja tämä on tämmöinen illuusio, joka hänellä on, jota hän on johdonmukaisesti vienyt eteenpäin, kun on saanut valtaa. 1999 ollessaan pääministerinä Putin aloitti toisen Tšetšenian sotan. Ensimmäinen oli hävitty. Silloin Grozny pomitettiin maan tasalle ja siitä vähemmän täällä puhuttiin. Se on Keski-Aasiassa Tšetšenia ja se ei ole niin lähellä meitä. Mutta samanlaista jälkeä tuomista tehtiin siellä. Hän voitti sen sodan. Toisen Tšetšenian sodan. 2008 tuli Georgia. Ja taas Putin nyt ollessaan presidentti. Voitti sen. 2014 verettömästi vallattiin Krimin niemimaa ja aloitettiin Itä-Ukrainassa olevien separatistien venäjämielisten ukrainalaisten tukeminen. Ja nyt sitten 24. helmikuuta aloitettiin laajamittainen hyökkäyssota. Hän oli ihan tämmöinen johdonmukainen linja ja hän ilmoitti tuossa kuuluisessa puheessaan 2005 muistaakseni, että 1900-luvun suurin geopoliittinen katastrofi oli Neuvostoliiton aika. Ja nyt hänellä on tämmöinen illuusio, se pitää palauttaa. Eli tämä siis geopoliittinen näkökulma, Venäjän maantieteellisen alueen kasvattaminen ja ehkä juuri niin suuri, että Neuvostoliiton aikaiseen suuruun. Toinen on psykologi, josta vähemmän puhutaan. Putinilla on tällainen äiti Venäjä kaipuu, hyvin syvälle rakennettu, joka näkyy hänen retoriikassaan, hänen sisimpäänsä rakennettu. Ja 21. päivä helmikuuta Putin piti pitkän noin tunnin mittaisen puheen, siis 3 päivää ennen laajamittaisen hyökkäyksen alkamista, jossa hän otti esille muun muassa tällaisia näkökulmia. Helsingin Sanomat oli otsikoinut tuon puheen. Polvelevan puheen pitänyt Putin kuvasi Itä-Ukrainan olevan muinaista venäläismaata. Ja puheessaan Putin alleviivasi, ettei Ukraina ole vain naapurimaa, vaan olennainen osa Venäjän historiaa, kulttuuria ja henkistä jatkumoa. Kun tasavallan presidentti Sauli Niinistö oli CNN haastateltavana, hän nosti tämän näkökulman hyvinkin vahvasti esille. Ilta-Sanomat sitä kirjoitti tällä tavalla. Niinistö arveli, että Putinilla on vahva halu äiti Venäjän maantieteellisestä palauttamisesta, jopa pakkomielteinen, mikä on tehnyt Putinista Niinistön mukaan katkeran. Ja edelleen tuosta artikkelista otan joitakin kohtia. Hän on hyvin katkera ja viha kasvaa sisältäpäin. Se alkaa äiti Venäjästä ja Ukraina oli osa tätä. Hän on tehnyt itselleen tehtävän äiti Venäjästä. Ja hyvin vahvasti Niinistö vertaa tätä Putinin näkyvää ja tarvetta. Sanoisin, että hän voisi kunnioittaa rakkautta äiti Venäjään enemmän kuin omaan äitiinsä. Se voi olla perustelu tai oikeutus sille, mitä hän on tehnyt, Niinistö sanoo. Näin siis tasavallan ministeri Niinistö. Eli toi kaksi näkökulmaa, geopoliittisen ja tällaisen psykologisen. Ja me ei välttämättä täällä lännessä osata niin kuin ajatella, miten venäläinen ajattelee. Mä sain olla jo 1900-luvulla virassa ollessani sotilana Martti J. Karin luennoilla, joka on nykyisin Jyväskylän yliopiston opettaja, entinen
Puolustusvoimien apulaistiedustelupäällikkö. Ja hän meni nuorena luuttamattina muistaakseni vuonna 86 Leningraadiin, opiskeli venäjän kielen ja kulttuurin ja on ollut sitten useita vaiheita niin Neuvostoliitossa kuin Venäjällä. Ja hän luennoi meille lentäjille siitä, että miksi venäläinen ajattelee niin kuin se ajattelee. Ja ne oli mielenkiintoisia luentoja ja viimeisin luento, joka kuuntelin, oli Venäjä-seminaarissa maanpuolustuskorkeakoulussa juuri ennen koronaa, jossa hän oli yksi luennoitsijoista. Ja toi oli Tsertsi Kruuva, joka toi tätä psykologista näkökulmaa esille. Eli se perustuu juuri tähän näkökulmaan, että mikä on ikään kuin yksi näkökulma, on se, että mikä on Venäjän syntyketto. Ja historiasta voidaan nähdä tämmöinen iso valtio, valtakunta kuin Kiovan Venäjä tai Kiovan Rus. Lyhyesti slaavit tuli Karpaattien yli noin 500-600-luvulla. Ne nousi Dneprjokea pitkin ylöspäin ja Volkaa ylöspäin. Ja slaavilaiset rupesi asuttaa tuota muun muassa nykyistä Ukraina-aluetta. Ja heidän johtajikseen tuli näitä varjaakeja, viikinkejä. Ja ne oli heidän johtajia, näiden slaavien johtajia. Ja ne varjaakit sulautui sitten tähän slaavilaiseen väestöön. Ja sitten perustettiin Kiovan Rus tai Kiovan Venäjä 880. Ja tämä Kiovan Venäjä, Kiovan Rus, käyttää myös tuota nimeä. Se oli hyvin laaja laajimmillaan, eli tuolta Mustalta mereltä aivan Vienan merelle tasalle saakka. Ja Kiova oli 1000-luvulla, siis noin 1000-luvulla, mahtavimmillaan. Ja siellä oli yli 400 kirkkoa, ja tuon ajan ihmiset on kirjoittaneet, että se oli upea se kultakupolien loisto, joka Kiovasta näkyy, oli korkeammalla. Eli tämä on siis Kiovan historia, Kiovan, Venäjän Kiovan Rusin historia. Ja mitkä on muokannut venäläistä ajattelua? Ja nämä näkökulmat on oppinut juuri tältä Martin J. Karilta hänen luennollaan. Venäjän historiallisessa kerroksessa voidaan nähdä tällaisia vaiheita. Eli slaavilainen Venäjä 880 ja alkoi ja vuoteen 1240. Eli tuolla vuonna 1240 mongolit valloittivat Kiovan. Ja alkoi mongolia aikakausi tuolla alueella. Mutta slaavilaisesta venäjästä muodostuu kieli, eli Venäjän, Ukrainan ja Valko-Venäjän kielet on hyvin lähellä toisiaan. Slaavilainen kieli. Venäläinen sielu ja idea slaavien yhtenäisyydestä. Ja tämä on Putinilla vahvasti tämä näkökulma, kun katsoo hänen toimintaa, puheitaan ja mitä hän on aloittanut. Sitten tulee aasialainen Venäjä, niin kuin sanoin, 1240 mongolit teki valloituksen tuolla alueella, muun muassa Kiovan valloittivat. Ja syntyi tämmöinen hallintokulttuurimalli, joka näkyy tänä päivänä Venäjällä. Eli personoitu yksinvalta, mongolilla oli kaani. Nyt tuli tsaari myöhemmin sitten Venäjällä. Ja presidenttihän tällainen vahva johtaja, jolla on annettu paljon valtaa nimenomaan lainsäädännön kautta. Sitten korruptio, julmuus tulee mongoleita. Muun muassa venäjän kielen sanan, muistan Martti J. Kari toi esille, ruoska, venäjän sana ruoska on tullut mongolista. Suoraan sama kuin mongolin kielessä on venäjän kielen ruoskaa tarkoittava sana. Ja sitten edistäytyminen Euroopasta ja teknologinen jälkeenjääneisyys, se jäi, alkoi jo täältä. Ja Pietari Suurihan myöhemmin sitten halusi palauttaa tätä teknologista jälkeenjääneisyyttä. Hän muun muassa lähetti Eurooppaan oppimustakseni niin Hollantiin laivan rakentajia, jotka toi sitten sitä taivoa Venäjälle ja niin edespäin. Eli tiedosti sen, että monissa asioissa ollaan käyty vähän jälkeen. Edelleen sitten 1453, kun osmanit valloittivat Pysäntin, eli Itä-Rooma. Eli Rooman suurvalta jakautui kahteen osaan vuonna 396, tuli Länsi-Rooma ja Itä-Rooma.
Ja Itä-Rooma hajosi 1453, puhutaan Bysantista. Ja tällöin Venäjällä lähti kehittymään näkökulma, jossa Venäjä edustaa kolmatta Rooman valtakuntaa. Ja ortodoksinen keskus siirtyi Moskovaan. Bysantti oli menettänyt valtansa. Ja nyt ortodoksinen uskon keskus, näin ajattelivat venäläiset, se on täällä. Ja siitä on jäänyt sitten vahva tämmöinen konservatismin ajattelu. Eli jos ajatellaan Venäjän arvomaailmaa tietyistä näkökulmista, niin sehän on lähempänä meitä, meidän historiallisia näkökulmia kuin tätä päivää. Nehän pitää länttä, Putin pitää länttä rappeutuneena. Tämä suvatsevaisuus, joka täällä vaikuttaa, niin hän käyttää sitä aseita. Hän käyttää länttä, se on rappeutunut. Arvot on rappeutunut. Ja tämä ortodoksinen usko on pitänyt kiinni, niin kuin meilläkin. Ortodoksinen usko on pitänyt kiinni enemmän niistä ikivanhoista kirkon perinteistä. Näistä pitänyt kiinni. Ja sitten suhde esivaltaa tuon pysänttisen Venäjän aikana, eli esivaltaa ei haasteta. Miten se näkyy? Tässä on dia, jossa Putinin virkaa astujaisista vuonna 2018. Siinä on Dmitri Medvedev on tuossa edessä. Sitten on entinen Saksan liittokansleri Gerhard Schröder, joka oli vuoteen 2005 saakka Saksan liittokansleri. Mutta etunenässä on Moskova ja koko Venäjän patriarkka Kirill. Ja nyt sitten ortodoksinen Putin on palauttanut tämän järjestyksen, että kirkko on presidentin, kirkko on tsaarin tukena taustalla. Ja nyt jos ajatellaan näitä kalluppeja, mitä tehtiin tämän Ukrainan sodan alkamisen jälkeen Venäjällä, niin länsi ihmetteli, että kuinka se voi olla se kannatus noin suuri Putinin. Eli erittäin suuri oli Putinin kannatus sodan alkamisenkin jälkeen. Mutta juuri tämä näkökulma, tämmöinen psykologinen näkökulma, jota on istuttu lapsesta saakka, äiti Venäjä, katsotaan, vaikka siinä on tiettyjä jännitteitä, että Kiovan Venäjästä, Kiovan Rusista on ikään kuin syntyneet Venäjän valtio, eli puhutaan äiti vanhavenäläisistä, Ukrainan valtio ja Valko-Venäjä, tuolta Kiovan Venäjästä. Ja sitten ortodoksinen kirkko, joka on kuitenkin vahva vaikuttaja kansanpiirissä, niin kun se on tuon tsaarin presidentin tukena, niin se vaikuttaa mielipiteeseen. Tähän tulee vielä sitten uutisointi, joka hehkuttaa Putinia ja hänen toimenpiteitä, eli hyväksymme täysin. Ja sitten imennetään vaihtoehtoiset mediat, jotka eivät saa, jotka kritisoivat muuten näitä toimenpiteitä, ne pannaan ja vaiennetaan. Ja näin Putinin kannatus on yllättävän korkealla, vaikka nyt kun sota menee huonosti, niin mitä ilmeisemmin sen johdosta se vähenee. Sehän on täysin epäonnistunut nämä sotaoperaatio, varsinkin Kiovan valtausyritys alussa. Ja entisenä lentäjänä voin sanoa, että sen verran tiedän, että ne ilmaoperaatiot on, voi sanoa, että lähes nolla, mitä siellä on ollut. Eli ei ole vakuuttanut Venäjä sotakone. Ja tästä sanoo, muistaakseni jossain haastattelussa joskus kesän alla, niin Pekka Toveri, entinen generaalimajori EVP, joka on paljon kommentaattorina TV:ssä, että mitä ilmeisemmin se johtuu siitä, että siellä kun Putin on syytänyt rahaa armeijan kehittämiseen, niin kun se tulee sitä rahaa, niin ensimmäinen generaali vei suurimman siivun, korkein generaali, ja sitten seuraava ottaa välistä, ja silloin, joka pitäisi kehittää niitä järjestelmiä ja modifioida ja uutta tehdä ja kouluttaa, niin niille jää roposet. Ja yhdessä vaiheessa länsi ihmetteli, kun näitä generaaleita hävisi, ei pelkästään rintamalla menehtynyt, vaan muuten poistu näyttämältä, että ilmeisesti tähän on puututtu. Putinia korruptio on vaikuttanut ja Putinia on mielistellyt, haluttu pitää tyytyväisenä ja todellisuudessa laiminlyöty kaikki ne tehtävät, että näillä kentällä on olisi pitänyt valvoa ja toteuttaa. Mutta joka tapauksessa
ortodoksin kirkon vaikutus on mitä ilmeisemmin merkittävä, ja muistatte varmasti, kuinka kirjo siunasi tämän Ukrainan sodan alkamisen. Se siunasi tämän Putinin toimintaa. Ja siitä irtisanoutu sitten meidän, muun muassa meidän ortodoksinen kirkko, ja laajasti ortodoksinen yhteys. Eli ei lähtenyt luonnollisesti tähän mukaan. Mutta sillä on omat vaikutukset. Sitten mennään vielä yhteen Venäjän historisen kerrokseen. Ja Moskovan Venäjä, jonka ruhtinaaksi tuli Iivana Julma 1543, ja sitten syntyi Moskovan Venäjä 1547, ja tuo Iivana IV, eli Iivana Julma, niin hän muistaakseni erään munkin kehotuksesta otti sitten varsinaisesti käyttöön tuon kolmannen Rooman nimityksen tsaari, joka tulee suoraan sanasta Caesar, eli keisari. Rooman keisarista. Sana seesta latina, siitä tulee Venäjän tsaari. Ja nyt on kolmas Rooma. Ja Venäjä katsoo, että se edustaa tätä. Ja ulkomaalaispelko, vastakkainasettelu, epäluuloisuus tulee näinä aikoina. Ja Iivana Julma sitä erityisesti, hän oli hyvin epäluuloinen, tapahti lähinnä siellä niin edespäin. Ja sitten sanonta petturi palkka on kuolema Venäjällä tulee tästä ajasta. Ja valtion terrori juontaa juurensa, organisoitu valtion terrori juontaa juurensa näihin aikoihin. Aika oli tämmöisiä kuin opritsnikkejä. Ja tämä järjestö toteutti niitä tehtäviä, mitä myöhemmin KGB ja FSB tänä päivänä. Eli tämmöinen näkökulma voidaan nähdä. Ja palaan vielä tuohon Byzantin Venäjään. Lauantaina 30. päivä syyskuuta juhlittiin punaisella todella näyttävästi sitä, kun Venäjä oli liittänyt laittomasti itseensä 4 aluetta lisää Krimin ohella. Eli 5 on laittomasti liitetty. Ja täällä palopuheen tässä juhlassa piti, en tiedä onko joku katsonut sen tuolta internetistä, niin se on todella, niin kuin, se huutaa tämä kaveri. Ja hän on tämmöinen Ivan Ohlobysti, eli entinen ortodoksi pappi. Ja hän on toiminut monessa muussakin jutussa. Ja hän puhuu muun muassa näin, huutaen. Sitä pitää kutsua pyhäksi sodaksi, pyhäksi sodaksi. On olemassa vanha venäläinen sanonta koida. Se tarkoittaa käskyä välittömään toimintaan, julistaa Ohlobysti. Miten me kaipaammekaan tällaisia sotahuutoja? Koida, veljet ja sisaret, koida. Ja edelleen, vapisen vanha maailma, todellisen kauneuden, oikean uskon, oikean viisauden riistäjät, jota johtavat mielipuolet, perversit ja satanistit. Vapiskaa, me olemme tulossa, koina. Näin siis Punaisen torin juhlassa entinen ortodoksipappi, joka oli täysin kansankiihotus puhe. Ja tämä toi mulle mieleen tämän Natsi-Saksan propagandaministeri Josef Goebbels. Hyvin samantyyppisesti hän toimi Hitlerin tukena ja kiihotti kansaa. Ja loppujen lopuksi sitten alkuvaiheessa se ei oikein tehonnut, mutta myöhemmin sitten Hitleri sai valtavan kansan suosi. Eli miksi Putin toimii niin kuin se toimii? Tämmöinen globaalinen ajatus. Venäjä pitää maantieteellisesti laajentua, ehkä tavoitteena Neuvostoliiton raja, ja sitten psykologinen äiti Venäjä pitää olla Venäjä suojassa, ja sitten mitkä historiset kerrokset lyhyesti on vaikuttanut tuohon venäläiseen sieluun, joka sitten tämmöisenä illuusina näkyy Putinilla, mikä tänä päivänä on. Tämä tekee ymmärrettävämmäksi sitä, mitä Putin tekee, mutta ei missään tapauksessa hyväksyttäväksi. Haluan korostaa sitä. Tuo sota on ehdottoman tuomittava ja se on laiton ja se on väärin ja se tuottaa kärsimystä. Sitten on tiivistänyt Putinin tavoitteet ja pelot kahteen näkökulmaan. Eli tavoitteet, jotka ohjaavat toimintaa, Venäjän suuruuden palauttaminen ja vallassa pysyminen. Tähän tuo vallassa pysyminen on juuri se, missä hän tekee paljon töitä vaientaen toisin ajattelijoita ja julmalla tavalla niin
tiedetään myrkyttäen ja ampuen, järjestäen näitä ampumisia ja muita, eli keinolla millä hyvänsä pitää pysyä vallassa. Ja Putin on luonut tämmöisen kuin kansalliskaartin, jossa on ainakin 200 000 tuollainen puolustuksellinen joukko, jotka on sitten tällaisia mitä ilmeisemmin hyvin lojaaleja Putinille. Se on vähän niin kuin hänen henkivartiokaartinsa, jos näin voi ajatella. Ja hyvin vahva. Ja sitten pelot, jotka ohjaa toimintaa, on Naton laajentuminen, itään ja länsimaistuminen demokratia-arvot. Eli tämä, että tullaan Moskovaan lähelle, Kremlin näkökulmasta ajateltuna Naton laajentuminen itään, niin jollakin tavalla se on ymmärrettävää. Eli kun Venäjä katsoo Naton viholliseksi. Mutta totta kai jokainen demokraattinen maa saa tehdä omat ratkaisunsa. Se on selvä, jokainen vapaa yhteiskunta. Ja sitten tämä länsimaistuminen, demokratia-arvot. Jos länsimaiset arvot tulisi Venäjälle voimaan ja monipuolinen järjestö muutti, niin Putin annettaisi valtaksi. Eli nyt pitää estää, että tämmöistä ei pääse tulemaan. Ja mä menen lähemmäksi tätä päivää. Opetin näitä asioita tuolla korkeakouluosastolla ilmoimen kadetteille ja henkilökunnan jatkokursseille. Vuosikausia tämä venäjäisen turvallisuusympäristö oli yksi aihe, mitä opetin. Ja 1993 Venäjä muutti sotilasdoktriinia. Eli sotilasdoktriini tarkoittaa sodankäynnin strategiaa, se liittyy sodankäynnin strategiaan, eli valtion voimavaroja, miten niitä käytetään turvallisuuspäämäärien saavuttamiseksi. Ja 1993 Venäjä muutti doktriinia, ja siellä otettiin tällainen näkökulma. Eli Venäjä katsoo oikeudeksi käyttää taktista ydinasetta sodassa, joka käydään perinteisen aseen, jos Venäjän alueellinen koskemattomuus ja turvallisuus on uhattu. 1993 se tehtiin. 2000 se uudistettiin tuo doktriini, se jäi sinne. Ja viimeksi 2014 se edelleen siinä. Ja tämä on syy, mitä ilmeisemmin painavin syy, miksi NATO ja USA ei ole sekaantunut lähettämällä joukkoja, laittamalla lentokentoaluetta tuolle. Satuin näkemään toimittajan, joka haastatteli Joe Bidenin sodan alkamisen jälkeen välittömästi, saattoi olla seuraavana päivänä 25. helmikuuta. Ja USA presidentti Joe Biden, kun hän kysyi toimittajalta, että eikö USA lähetä joukkoja sinne tai NATO, niin lyhyesti vastasi Joe Biden, haluatteko te ydinsodan? Eli tämä doktriininen tietoisuus tästä, se on tiedossa ja se on pakko ottaa huomioon ja tekee tästä tilanteesta erittäin inhottavaa. Ja koko ajan Venäjän puhe retoriikka on kovettunut. 23.9.2000, tänä vuonna siis, Venäjän presidentti Putin esitti keskiviikkona, eli pari päivää aikaisemmin, 21. päivä taitaa mennä, epäsuoran uhkauksen ydinaseiden käyttämisestä. Ja suoraan Ilta-Sanomat ottaa ikään kuin sitä doktriinista. Jos Venäjän alueellinen koskemattomuus on uhattuna, Putin ottaa siitä, tämä on Putinin puhe. Jos Venäjän alueellinen koskemattomuus on uhattuna, me ilman muuta käytämme kaikkia meidän alussamme olevia järjestelmiä suojellaksemme Venäjää ja kansaamme. Tämä ei ole bluffia, Putin sanoi. Ja nyt tämä uhka leijuu ihan realistisena puolella yhden. Se leijuu. Erittäin vaikea tilanne. Meillä on paljon aihetta rukoukseen. Paljon aihetta rukoukseen. Ja mun rukoukseni on ollut jo pitkään se, että Jeesus ilmestyi Putinille ja tee kunnon jytkyä ja tee hänestä rauhantekijän, niin tulisi palatsi vallankumous, jota Venäjällä historiassa on ollut useita. Eli lähipiiri poistaa tsaarin vallasta. Ja tulisi palatsi vallankumous ja vielä sellainen, jossa johtoon tulisi henkilöt, jotka haluavat rauhaa, jotka lopettavat tämän mielettömyyden ja tämän kärsimyksen. Ja tuollaisen ydinaseen käyttämiseen toinen, mitä rukoille on se, että sotilaat eivät olisi lojaaleja, jos tämmöinen käsky tulee. Eli muistan näin sen noita opetusajosta. Se menee tähän tyyliin, että
ydinaseen käytössä pitää olla presidentin, puolustusministerin ja pääesikunnan samaa mieltä. Ja kaksi oli, että pitää olla vähintään, joku pitää olla vähintään presidentin tukemassa. Ja sen jälkeen se menee vielä pääesikuntaan ja sieltä tutkitaan se asia vielä. Ja sitten, jos päätetään käyttää, niin se antaa käskys strategiselle pohjusjoukolle. Ja sitten jos se väärin muista, niin kahden pitää vielä laukastossa. No erillinen toisista. Että ei voi tällaista sekoamista tulla, että yksi ihminen ei voi sitä tehdä. Mutta nyt mä puhun tästä, niin mä toivon, että et koe sellaista pelkoa, vaan mä puhun esille sen realiteetin, mikä tänä päivänä on varmasti vahvasti keskusteluaiheena USA:ssa ja esimerkiksi Natossa. Ja toivon sydämestäni ja rukoilen, että ei tämmöistä mielettömyyttä tehdä. Ja jos tämmöinen käsky tulisi tuolta, jotenkin tuntuu todellisuuden tajun menettäneiltä Putinilta, niin jos se tämmöisen käskyn antaisi, niin sitten ei olisi lojaaleja tuossa komentoketjussa ihmiset, vaan tekisivät ratkaisuja, että nyt ei toimita näin ja sillä tavalla tämä sota ei eskaloitusi. Taktinen yleisö ihan lyhyesti sanon, se on vähän harhaanjohtama nimitys, sen tekee taktisesti se, että se on, sen kantama on maksimissaan 500 kilometriä. Sitten on seuraava strategisia yleisö, että on 500 kilometriä. Sitten vielä kauemmaksi kantavat, ne on sitten mannerten välisiä yliaseita. Ja ongelma on, että nämä taktiset yliaseet eivät ole start-sopimusten piirissä. Ne eivät ole. Ja varmistin, että kuinka paljon Venäjällä on tänä päivänä niitä, niin niitä on noin 2000. Ja USA:lla on 300. Sen tiedon mukaan, minkä löysin. Ja se tarkoittaa sitä, että Venäjä on siis toiminut doktriinin mukaan, se on sen opin mukaan valmistanut niitä. Ja ongelma on sitten se, että taktinen yliase on sellainen, että se voidaan pistää tykin ammuksella. Ja se kynnys on matalempi käyttöön, koska sen niin ympäristövaikutukset on pienempiä, koska se on huomattavasti pienempi se lataus voi olla kuin mitä on jossakin Hiroshima-pommissa. Vaikka näihin taktisiin yhdessäisiin saadaan myös isoja latauksia. Mutta nyt kun on puhunut tästä ikävästä aiheesta, niin toivon, että se ei tuo pelkoa vasempien rukoukseen niin, että tällaista ei koskaan tapahtuisi. Mutta kun seuraatte uutisia ja muista, niin on hyvä tietää, mikä taustalla vaikuttaa ja sillä tavalla olla tietoa. Perjantaina 39.2022, eli tänä vuonna Putin liitti laittomasti, niin kuin alussa viittasin, 4 aluetta lisää Venäjää, Luhanskin, Donetskin, Zaporizhian ja Hersonin alueet. Ja nyt tuolloin, kun hän liitti, hän oli aikaisemmin puhunut, että kaikki mahdollisimmin konstein, niin ollaan valmiita puolustamaan Venäjää. Ja nyt Kremlin näkökulmasta nämä 5 aluetta on Venäjän maaperää. Tämä on mielenkiintoinen näkökulma, miten Venäjä sitten siihen reagoi. Otan tuosta tuon pointtini. Elikkä tässä näitä näkyviä alueita, niin täällä on Luhanskin, Donetskin alue, Zaporizhia ja sitten Hersonin alue. Ja tuo, missä Ukrainan joukot tänä päivänä on, niin se on Kremlin näkökulmasta, se on Venäjän maata, samoin kuin sitten nuo punaisilla merkityt alueet. Tämän päivän tilannetta kun seuraa, tämä on tämän päivän tilannekartta, punaisella on Venäjän joukot, tuolla keltaruskealla on Ukrainan takaisinvalloittamat alueet. Ja kannattaa kiinnittää huomiota Hersonin lisäksi, minkä takia Venäjä evakuoi siviiliväestön, minkä takia se suunnittelee lännen arvion mukaan joukkojen vetämistä pois sieltä. Joku syy sillä on, miksi näin tekee. Ja toivon, että se ei perustu mihinkään, että voidaan käyttää jotakin vahvempaa asejärjestelmää. Ja sitten toinen, mikä kannattaa kiinnittää huomiota, niin on Kahovkan pato. Eli tässä on mittakaava, kartan mittakaava, niin te voitte kuvitella, minkälaiset valtavat vesimassat on täällä
Kahovkan padon niin kuin yläpuolella. Ja nyt sitten väitetään, että Venäjä on miinottanut tämän padon, ja jos se laukaisee nämä miinat, niin silloin tämä vesi valtaa alapuoliset alueet. Ja kyllä se niin kuin Venäjän oman nilkkaakin kolahtaa, koska muun muassa täältä Hersonin alueelta tulee kanavaa pitkin kuin juomavesi Krimin alueelle. Eli Hersonin alueella tapahtuu, mitä tapahtuu, Kahovkan padolla, ja täällä on rintamalinja pysynyt aika tasaisesti paikallaan. Bahmutissa käydään tosi kovia taisteluja tällä hetkellä. 30. päivä tammikuuta jo kiinnitti huomiota Helsingin Sanomissa artikkeli, joka oli otsikoitu yli puolet suomalaisista pelkää Venäjän uhittelun johtavan sotaan, johon Suomikin joutuu mukaan. Ennen Ukrainan laajennetta sen tuhoamissodan hyökkäyksen aloittamista, kun Venäjä se aloitti. Ja jotenkin ajattelen tänä päivänä, että tämä pelko on sellainen, joka helposti ottaa valtaansa. Kun sota alkoi 24. helmikuuta, niin tasavallan presidentti Sauli Niinistö ja pääministeri Sanna Marin pitivät presidentin linnassa tiedotustilaisuuden sodan alkamispäivänä, ja Niinistö otti esille tämän pelkonäkökulman. Tuo suora sitaatti hänen puheestaan. On hyvin ymmärrettävää, että moni suomalainenkin tuntee pelkoa. Haluan kuitenkin korostaa, että uhka ei nyt kohdistu Suomeen, mutta kyllä se tietysti vaikuttaa ja on jo vaikuttanut. Ja viimeisin oli tässä kuussa julkaistu, tämä oli Helsingin Sanomissa, yli puolet suomalaisista on huolissaan yli sodasta. Eli tällainen uutisoi, että mitä enemmän fokusoi katseensa näihin pelottaviin näkökulmiin, niin sitä enemmän voi pelko saada valtaa ja ruveta haittaamaan elämistä ja ahdistaa. Mutta meillä on, me laulettiin evankeliumi, tuo upea laulu, tämän tilaisuuden alussa, ja tuo evankeliumi sisältää sen ytimen, joka poistaa pelkoa. Raamatussa on useita Jeesuksen lupauksia, ja yksi näistä on Johanneksen evankeliumin luussa 14.27. Minä jätän teille rauhan, oman rauhani minä annan teille, en sellaista, jonka maailma antaa. Olkaa rohkea, älkää vaipuu epätoivoon. Kuinka ihana lupaus tänä päivänä elää todeksi. Se on meidän mahdollisuus tässäkin hetkessä. Jeesus, tässä mä oon. Mua pelottaa. Tai mä tarvin muuten sua. Herra, anna tuon lupauksen olla totta mun elämässä, mun ihoni alla. Ja Jeesus, mä uskon, hän on aina sanansa mittainen mies. Ennemmin tai myöhemmin, tavalla tai toisella. Tuo rauha, jonka vain hän voi lahjoittaa ihmiselle, astuu sisimpään. Ja silloin on aivan toisenlainen seurata tätä maailman tapahtumia, kun ei tarvitse pelätä. Ja Jumalan lapsi, joka on sisällä pelastuksessa uskon kautta Jeesukseen, hänen verellä pesty, armahdettu, syntinsä anteeksi saanut ihminen, joka elää armossa, jossa Jeesuksen veri puhdistaa kaikista synnistä, valkeudesta, tunnustaen sen, mä tarvitsen Jeesus sinua, niin sen ei tarvitse ihmisen pelätä. Ei tässä elämässä, eikä kun ajallinen kuolematon. Koska Jeesus on avannut meille oven, ihan kaikki se elämä, kaikki ei ole tässä. On tulossa jotakin paljon parempaa, josta me ei osata edes kuvitella. Ja se on edessäpäin. Ja tuo Jumala, joka sallii tässä maailmassa tuon pahan ruhtinan, niin kuin nyt sanoo, tämän maailman ruhtinassa saatana, riehua, niin hän on avannut pojassaan meille tie lepoon, rauhaan ja turvallisuuteen ja toivon näkökulmiin iankaikkiseen elämään. Ja kaikki kyyneleet yhtään pois kuolemaan, jolle ei kipu, ei sotia. Ja tämä odottaa. Tämä on
lohdullinen toivon näkökulma, joka on varattu jokaiselle Jumalan lapselle, Jeesuksen seuraajalle. Tässäkin hetkessä. Sitten mä käyn läpi, kiinnitin huomiota, kuinka samankaltaisesti asiat kehittyy retoriikan puolesta talvisodan alla, miten mentiin kohti sotaa, ja sitten mitenkä Ukrainan sodan alla, minkälaista puhetta käytettiin, ja tässä tämä vanha fraasi, historia toistaa itseä, näyttää hyvin, hyvin toteutuvan. Neuvostoliitto lavasti Mailan laukaukset 4 päivää ennen talvisotaa, 26. marraskuuta 1939. Tuossa on Mailan kylä, tässä on vanha raja, ja tuo Mailla oli juuri Neuvostoliiton puolella, ja tuosta mutkasta ilmeisesti ammuttiin ne laukaukset, ja Neuvostoliitto väitti, että siellä on menehtynyt varusmiehiä ja henkilökuntaa haavoittu. Ja tämän perusteella Neuvostoliitto sai tekosyyn irtisanoa hyökkäämättömyyssopimuksen, joka oli tehty 1932, se oli jatkettu 1934, ja se oli tuolloin voimassa vuoteen 1945 saakka. Kun Neuvostoliitto hajosi, venäläiset tutkijat myönsivät, että tämä oli lavastus. Eli kaikki oli valhetta, mutta sillä saatiin tekosyytä edetä. Jo vuonna 1936 tehtiin suunnitelma viimeisten tutkimusten mukaan siitä, että Neuvostoliitto pääsi vahvistamaan Leningradin sotilaspiirteitä meidän itärajan puolesta aluetta. Ja tavoitteena oli koko Suomen liittäminen Neuvostoliittoon. Tätä taustaa vasten nämä alueluovutukset oli vain vasta alkusoittua, mitä 1939 tehtiin, kun vaadittiin Suomelta, Suomenlahden saaria ja osia kannakselta ja niin edespäin. Tätä taustaa vasten nykytutkimuksen mukaan. Eli saadaan olla todella kiitollisia niille, jotka tätä maata puolustivat. Miehet ja naiset rintamalla ja kotirintamalla ja sitten elävälle Jumalalle, jonka hyvä käsi oli Suomen yllä. Eli 4 päivää ennen talvisodan alkua Neuvostoliitto lavasti Mainilan laukaukset ja vei eteenpäin omia sotasuunnitelmia. 4 päivää ennen, kun Venäjän joukot julkisesti ylittivät Itä-Ukrainan rajan, olihan ne ollut tunnuksettomina miehinä siellä jo aikaisemmin, mutta eivät myöntäneet sitä. Jossakin vaiheessa puhuttiin sen myös. Mutta 4 päivää ennen kuin ne ylitti, niin Venäjän USA:n suurlähettiläs Anatoli Antonov, eli 18. helmikuuta, ilmoitti, että täältä olisi ammuttu Ukrainan alueelta tänne Donbassin alueelle ukrainalaisen toimesta. Ja puhuttiin tämmöisistä siviileiden joukkohaudoista ja muusta. Ja 22. päivä ylitettiin raja. Eli 4 päivää ennen väitettiin, että ammutaan, kun raja sitten ylitettiin 22. päivä. Samankaltaisuutta talvisodan kanssa. Neuvostoliiton ulkoministeri Molotov piti kuuluisan radiopuheen 29. päivä marraskuuta 1939. Eli päivää ennen talvisodan alkamista. Ja muutama kohta tuosta puheesta. Nykyisen Suomen hallituksen vihamielinen politiikka meidän maatamme kohtaan pakottaa meidät ryhtymään välittömiin toimenpiteisiin valtion ulkoisen turvallisuuden takaamiseksi. Tuo retoriikka, mikä tuossa puheessa on, niin menee hyvin pitkälle samaan, mitä Putin puhui ja Dmitri Peskov, eli Kremlin tiedottaja. NATO uhkaa. Venäjän turvallisuus on varmennettu. Edelleen tuosta Molotovin puheesta päivää ennen talvisodan alkamista. Hallitus ei voi enää sietää aikaansaatua tilannetta, mistä vastuun kantaa täysin Suomen hallitus. Ja edelleen, meidän vihamielinen ulkomainen lehdistö väittää, että toimenpiteet, joihin olemme ryhtyneet, tähtäävät Suomen alueen valtaamiseen ja yhdistämiseen Neuvostoliittoon. Se on pahan suopaa panettelua. Neuvostoliiton hallituksella ei ole ollut eikä ole sellaisia pyrkimyksiä. Päivää ennen talvisodan alkua. Tuolla hetkellä, kun Molotovi puhuu, niin Suomen itärajalle, kun oli tuolloin 1500 kilometriä pitkä, on hyökkäys valmiudessa 18 divisioonaa. Ja yksi talvisodan aikainen Neuvostoliiton divisioona noin 17 800 miestä. Kaikki oli täyttä valhetta. Ja
jos tuohon pannaan Suomen kohdalle Ukraina, niin ei tarvitse tehdä mitään väkivaltaa. Retoriikka menee hyvin samantyyppisesti. Eli tässä mielessä historia toistaa itseään. Ennen kuin Ukrainan valtion raja ensimmäistä kertaa julkisesti ylitetään, niin 4 päivää ennen väitetään, että ammutaan tuonne Itä-Ukrainan separatistien alueelle. 4 päivää ennen talvisotaa mainitaan valkkauksesta. Päivää ennen talvisotaa täyttä valhetta ja Putin loppuun saakka sanoi lännelle, että Venäjällä ei ole tarkoitus hyökätä. Historia toistaa itseitä. Ja Martti J. Kari, joka on siis venäjän taitoinen ja tuntee tuo kulttuuri, hän kävi luennomassa meidän varusmieskurssin 40-vuotisjuhlassa noin 4 vuotta sitten. Ja hän piti mielenkiintoisen luennon meille siellä. Hän oli aikanaan ilmavoimissa semmoisessa tiedustelukoneessa työntekijänä putkessa työaseman ääressä. Osa Venäjää ja siellä mitataan ja tiedustellaan naapurin toimia. Ja mun kurssikaveri lensi tuolta konetta ja ne ystävystyvät. Ja nyt tämä kurssikaveri pyysi hänet sitten tuohon kurssijuhliin ja hän piti mielenkiintoisen luennon Venäjästä. Ja hän otti tämmöisen näkökulman silloin esille. Eli Venäjällä on useita tällaisia valheita tarkoittavia sanoja. Meillä on esimerkiksi paljon vähemmän liikkeen. Meillä on epärehellisyys ja valhe. Mutta Venäjällä on useita tämmöisiä sanoja. Ja yksi niistä on tämmöinen kuin Vranjo. Ja tämä tarkoittaa tämmöistä taktista totuutta. Venäläinen ymmärtää tämän näin. Eikä tämä taktinen totuus antaa luvan valehdella silmiin katsoen, jos se edes auttaisi yhteisön tai vaikka valtion etua. Ja nyt talvisodan alla nähdään tämä näkökulma kirkkaasti ja Ukrainan sodan alla nähdään kirkkaasti tuo sama taktinen totuus valehteleminen. Ja ne, jotka ymmärtävät tämän, niin osaa ainakin taputtaa käsiä. Hyvin menee. Yksi esimerkki, mitä tämä Martti J. Kari kävi läpi, mitenkään länsi ei tunne tätä näkökulmaa nyt ehkä paremmin, oli Krimin Niemimaan valtaus. Venäjän joukot ylitti rajan, tunnuksettomia vihreitä miehiä. Länsi miettii, mitä nämä on. Ennen 3 vuorokautta Krimi on valattu lähes verettömästi ja koko ajan Kremli väittää, ne ei ole venäläisiä. Vranjo, taktinen totuus. Näin valheen alueella saatiin koko tuolla palattua itselleen. Sitten oli liian myöhäistä. Yksi esimerkki siitä, miten taktista totuusta voidaan käyttää. Tapasin viime perjantaina sapattiaterian luentoni jälkeen tuolla Hausjärvellä Ukrainassa paljon asuneen ja siellä edelleen toimivan eläkkeellä olevan pastori, papi. Ja hän kertoi tästä, että jossakin määrin näkyy niin kuin liikehdintää, hengellistä liikehdintää Ukrainassa. Ja Sansan sivulta, eli medialähetysjärjestö sanansaattelijan sivulta löysin artikkeli, joka oli otsikoitu herätystä ja yliluonnollista varrellusta Ukrainan sodan keskellä. Eli hyvin monta kertaa on se, että kärsimys joko vetää lähelle Jumalaa, tai jos ei siihen suostu, niin katkeaa. Ja onneksi voi lukea tämmöisiä valonpilkahduksia, että Sansan tytärjärjestö oli muun muassa saanut luvan lähettää Kiovassa hengellistä ohjelmaa, eli saanut taajuuden käyttöön. Tämä kertoo jotakin siitä neuvostoajan vaikutuksesta Ukrainassakin, joka oli siis ateistinen valtio, Neuvostoliitto, ja nyt kun on sota, niin nyt on saatu lupa lähettää hengellistä ohjelmaa Ukrainalla, on saatu taajuus käyttöön. Se on toistaiseksi voimassa vuoden loppuun saakka, ja paljon rukoillaan, ja mekin voidaan rukouksen muistaa, että he saisivat jatkoa siihen. Se voi tulla monelle lohtua, joka rintamalla kuuntelee vaikka lepotilassa radiota tuota kanavaa. Ja ihminen voi tehdä suurimman löydön, löytää Jeesuksen Kristuksen vapahtajaksi ja saada rauhan muihin vaikeisiin olosuhteisiin. Tästä puhun muun muassa
TVR Ukrainan johtaja Aleksander Smut, joka on pitkään ollut yhteydessä rintamalla olevien sotilaiden kesken. Ja sotilaat kertoo myös siitä, niin kuin tässä Sansa-artikkelissa on lopussa, monet ovat kokeneet myös yliluonnollisia varjelusta hyökkäyksissä. Eli jotakin samaa kuin meilläkin tällaisella aikana. Mitä olen odottanut ja rukoillut, on se, että Volodymyr Zelenski sanoisi jossakin puheessaan, että nyt turvaudutaan Jumalan sanan lupauksiin ja rukouksiin. Tätä en ole nähnyt missään vaiheessa. Hänhän on juutalainen omalta taustaltaan ja vaikka sitä taustaakin vasten toisi esille tuon näkökulman, mutta ei ole näkynyt. Mutta noissa olosuhteissa, missä väkivalta ja kärsimys on todellisuutta, niin on evankeliumilla oma paikkansa. Ja mä uskon, että tämä pienuus evankeliumin kohta, Johannes 3:16, ja niin kuin on ennenkin tullut esille, en ikinä jo tästä jaetta 17 pois. Jumala on rakastanut maailmaa niin paljon, että antoi ainoan poikansa, jottei yksikään, joka hänen uskoon, joutuisi kadotukseen, vaan saisi iankaikkisen elämän. Ei Jumala lähettänyt poikaansa maailmaan sitä tuomitsemaan, vaan pelastaa. Aina haluan ottaa tuon toisenkin jakeen tähän mukaan. Meidän sanomamme on ilosanoma pelastuksesta, joka Jumala on valmistanut ja jota hän tarjoaa jokaiselle ihmiselle. Ja jonka vaan voi ja saa ottaa vastaan. Ja silloin kun sanoo, Jeesus, tässä mä oon. Mä oon syntinyt. Ja mä tunnustan sen. Saa uskoa syntinsä anteeksi. Ja silloin kun sen tekee, niin on sisälle armossa, anteeksi antamuksessa, pelastuksessa, tulevaisuuden toivon näkökulmassa, ilman omia ansioita, yksin armosta, uskon kautta Herran Jeesukseen. Ja tämä sanoo, tätä kannattaa pitää esillä, niin täällä meillä kuin Ukrainassa, rukoilla, että Ukrainassa Jumala saa tehdä työtänsä ja evankeliumi saa kosketella sydämiä ja syntyisi herätys tämän kärsimyksen keskellä. Mä tuon niitä näkökulmia talvisodan alla ja aikana, jotka on kantanut tätä kansakuntaa. Ja samalla koko ajan ajattelin, että haluaisin nähdä näitä merkkejä tavalla tai toisella Ukrainassa. Ja haastan niin kuin rukoukseen, että tämä voisi olla totta. Ja marraskuun lopussa siis alkoi talvisota 1939 ja Suomi oli historiallisesti tiukimmassa paikassa. Se alkoi tuhoamissodankäynnillä aivan samantyyppisellä toiminnalla kuin mitä Ukrainassa käytiin. Ensimmäisenä sodan päivänä Helsingin pommituksessa kuoli 91 ihmistä. Se oli iso määrä. Ajatellaan sitä asevoimaa, joka silloin oli käytössä, kun minkälainen nyt on, koko ajan ohjukset lentää ja kun iskee tuolla Ukrainassa. Se on tuhoamissota. Ja talvisodassa pommitettiin 690 kaupunkia Suomessa, paikkakuntaa, ja lähes 1000 koulutta siviiliä. Ja tällähän pyritään vaikuttamaan Ukrainassakin siihen, että kansa ikään kuin kääntyy siihen asento, että he haluavat rauhaa ja että tämä loppuu ja tällä tavalla pyrittiin painostamaan, että kansa kääntyisi hallitusta vastaan ja painostaisi sitä tekemään rauhan raskaillakin ehdoilla. Eli pyritään vaikuttaa tuohon kansaan niin, että se haluaa, että sota loppuu, vaikka tulisi alueen loppuksi. Ja tämä näkökulma. Mutta Ukrainan kansalla on vahva taistelutahto ja tämä ei tule tehoamaan, mä en usko. Kun talvisota alkoi, niin en mene vielä siihen. Tämä on monille tuttu, tämä päivän tunnussana, olen tämän tuonut täällä aikaisemminkin esille. Eli tämmöinen pieni kirjan, jossa on joka päivälle aina Raamatun luku. Ja mä lähetin sähköpostia
Karjalan evankelisen seuran sihteerille. Tuo Karjalan evankelinen seura on julkaissut tätä kirjasta jo toistasataa vuotta. Ja mä lähetin tuolle evankelisen seuran, Karjalan evankelisen seuran sihteerille sähköpostia ja pyysin, että lähetätkö minulle tuon aukeaman, jossa näkyy tuo talvisodan alkamispäivän teksti. Ja todella rohkaisevaa ja jotenkin tuli semmoinen hyvin semmoinen pyhä hetki, kun luin tuon 30. päivän marraskuuta 39 teksti. Ja yksi niistä oli ensimmäisen Samuelin kirjan luku 17:31-41. Siinä kerrotaan Daavid vastaan Goliat. Mutta täsmälleen tuossa tilanteessa. Valtava neuvostoliitto ja vahva armi hyökkää pientä Suomea vastaan. Daavid, Suomi, Goliat, Neuvostoliitto. Ja jotenkin näen, että Jumala oli jo vuonna 1938, jolloin tämä päivän tunnusta oli painettu. Tämä oli painettu siis noin vuosi aikaisemmin. Melkein vuosi aikaisemmin. Eli tämä ei ole suunnitelmasti tämä Daavid vastaan Goliat teksti tässä missään tapauksessa. Jotenkin haluan nähdä niin sen näkökulman, että jo sieltä asti Jumala niin lähti rohkaisemaan Suomen kanssa. Mä uskon, että tätä Raamatun kohtaa talvisodan alkamispäivänä on rukouksin siihen on tartuttu. Ja anna tapahtua saman, kun annoit tapahtua Daavidin elämässä. Mahdottomasta tuli mahdollinen, koska toimittiin turvaten sinuun ja sinun nimessäsi. Ja näin lähti Suomi toimimaan. Se lähti toimimaan tasavallan presidentistä lähtien, niin kuin on tuttu meille monille tämä joulukuussa 39. Kyösti Kallion kehotus Suomen armeijalle ja rohkeana ajatella koko Suomen kansalle. Kehotan kaikkia, jotka tänä vakavana aikana palvelevat isänmaata lukemaan Raamattua. Esi-isämme ovat vuosistojen kuluessa sekä ahdingossa ja vainoissa, että rauhanpäivinä ammentaneet siitä elämää, voimaa ja lohtua. Nykyhetkenä kansamme tarvitsee Jumalan sanaa uudesti luovaa voimaa. Omaksukaamme nöyrällä sydämme uskollisen siunauksen. Ja sitten hän siterää vanhaa testamenttia. Ja sanallisten kirjaston luvusta 14 ja kestä 34. Vanhurskaus kansan korottaa, mutta synti on kansakuntien häpeä. Kuinka ajankohtainen kehotus tämänkin päivän Suomen kansa. Ja rohkenen sanoa, että ei jää päivää väliä, että kun rukoilee, että herra, anna Sauli Niinistön ja Jenni Hauta tulla Kallion pariskunnan talon rohkaisemaan tätä kansaa, turvautumaan sun sanan, kunnioittamaan sitä ja rukouksen sun avuksi muuta. Ja sama rukoinen Ukrainan johdolla. Tämä näkökulma voisi olla totta ja he saisivat kansaa rohkaista Ukrainassa. 17. päivä joulukuuta 39 Suomi oli tiukassa paikassa. Pelkosen Niemellä on siitä paljon puhunut tuona päivänä. Summan taistelut alkoi 17. päivä, joulukuuta 39. Molemmista historiankirjoitus kertoo ihmeitä. Puhutaan summan ihmeistä ja pelkosen ihmeistä. Ja tuona päivänä Kyösti Kallio, tasavallan presidentti, puhuu radiossa Suomen kansalle ja Suomea puolustaville joukolle. Ota yhden kohdan tuosta puheesta. Te sotilaat siellä rintamalla saatte joka päivä nähdä, ja me täällä kotona olevat saamme ihmeeksemme kuulla, miten elämään johtava käsi antaa teille voimaa seisoa väkivaltaa vastaan ja voittaa silloinkin, kun vastassanne on valtava ylivoima. Ja Kaisa Kallio puhuu Kyösti Kallion jälkeen radiossa hänen puheensa Kyösti Kallion puheen jälkeen ja kehotti kansaa rukoukseen. Ja tuo kehotus meni läpi laajoihin. Ja kerron nämä kaksi esimerkkiä, joillekin tuttuja varmasti jo, mutta ehkä et ole sinä kuullut näitä, joku meistä. Olin tuolla Turun Martin seurakunnan Sinapin kurssikeskuksessa puhumassa lokakuussa 2014 tästä Pelkosen nimen taistelusta. Ja mun puheeni jälkeen mun juttusille tuli vanha herrasmies, joka halusi kertoa seuraa. Hän oli 6-vuotias, kotona ei ollut radioa, hänen äitinsä vei
hänet ja hänen sisaruksensa kauppaan kuuntelemaan tätä Kallion puhetta. Kauppa oli täynnä ihmisiä, ja kun Kaisa Kallio oli kehottanut rukoukseen, kaikki kaupassa olleet olivat polvistuneet, itkeneet ja rukoilleet. Sitten mä sain Laihialta kirjeen, jossa Elka Kukka-niminen henkilö välittää vastaavasta tilanteesta Pudasjärven Särkivaaralta kokemuksensa. Mutta pitkään vaivasta tämä, että kun mä en löytänyt, kun yleensä aina käy varmistamassa kaikki mahdollisimman tarkasti, että ne on totta, niin mä en löytänyt Särkivaaran kauppaa, niin nyt sitten olin Suomen Raamattuopiston tilaisuudessa tämän kuun aivan alussa ja otin tämän näkökulman esille ja sieltä tuli mulle henkilö, joka sanoi, että tuo kauppa, tuo Särkivaaran kauppa oli, on heidän mökkinsä lähellä. Ja mä ajattelin, että kerropa enemmän ja sitten kertoo, että se on Syötteen entinen kauppa. Niin Syötteen kylän entinen kauppa. Jotenkin tuli niin semmoinen hyvää mieli ja lämmin olo, että taas sain niin kuin rohkaisun sille, että tämmöinen Särkivaaran kauppa, jota en ollut löytänyt, niin se on ollut oikeasti olemassa ja nyt mulla on jo kuva siitä kaupasta itselläni. Tähän vielä sitä näköjään hoksen ottaa mukaan. Ja tässä kaupassa tapahtui seuraava tuon Kaisa Kallion rukouskehotuksen jälkeen. Elka Kukka siis jälkipolville. Paikallisen kauppa ja kaupan edustali oli kokoontunut väkeä kuuntelemaan presidentin puhetta. Paikalla oli niin sanottuja tukkilaisia, siis metsätyömiehiä. Kauimmat olivat Oulun seudulta saakka. Kun Kaisa Kallio kehotti rukoukseen, tukkijätet ottivat lakin päästä ja laskeutuvat polvilleen. Monet itkivät ja huusivat herran puolelle. Eli nämä kertoo siitä, miten reagoi. Ja isä, mun edesmennyt isäni, joka lähti 2 kertaa evakkoon sieltä Ruskealasta, eli luotetusta Karjalasta, 10-vuotiaana ja 15-vuotiaana. Kertoi, kuinka kodeissa, rukoushuoneissa ja kirkossa oli hätä. Sitten me tänä päivänä luetaan historian kirjasta. Uskottiin me Jumalaan tai ei. Me luetaan ihmistä, talvisodan ihmistä. Kaikki hyväksymiset. Se on historian kirjassa. Ja vaikka sen työn teki, niin kuin aikaisemmin viittasin jo, niin miehet ja naiset itseään säästämättä rintamalla ja kotirintamalla, niin Jumalan hyvä käsi oli kansakunnan ylellä. Se lähti sieltä ikään kuin rohkaisusta sodan alkamispäivänä Daavid vastaan kolme. Siihen reagoi tasavallan johto, eli Raamattu oli se ensimmäinen. Raamattu sanoi tärkeämpi, koskaan ennen tasavallan presidentti. Ja se vaikutti Kaisa Kallion rukouskehotus lahjoihin joukkoon. Eikä Jumala ole muuttunut. Tänä päivänä odottaa, että valtion johto toimisi tällä tavalla. Rohkaisisi kansaa turvautumaan Jumalan sanaa, kunnioittamaan sitä ja rukouksessa häntä avuksi muuttaa. Ja ollaan kestäviä rukouksessa. Rukoillaan, että tämä voi olla totta jonakin päivänä tässä maassa. Kuinka pitkälle pitää mennä ennen kuin se tapahtuu, sitä en tiedä. Mutta sillä ei ole väliä, vaan sillä, että se tapahtuisi. Kun ajattelen Sauli Niinistöä ja hänen kansansuosiota, sillä voisi olla suuri merkitys, jos hän omalla lailla tyylillään tulisi kansaa rohkaisemaan, turvautumaan Jumalan sanaan ja rukoukseen. Se voisi vaikuttaa monen ihmisen, jopa herätyksen alkuun. Pelkosen niemen ilme on hakattu sen taistelun muistomerkkiin. Pelkosen niemen taistelu 18. joulukuuta 1939 ja noiden miesten taisteluun osallistuneiden miesten uskontunnustus. Tässä auttoi Herra. Näin ei olisi inhimillisesti pitänyt tapahtua, mutta näin tapahtui. Ja vuorokautta ennen oli rohkaistu luojan turvautumiselle, että on selvitty. Ja sitten Kaisa Kallion rukoukseen ja yksi ihminen koettiin Pelkosen nimellä. Kenraali Alf Ehrnrooth on varmasti monille tuttu, arvostettu, edespennyt kenraali. Hän oli Simo Rantalaisen haastateltavana Hyvät, pahat ja rumat ohjelmassa 1994.
Ja Rantalainen kysyi sitten historiaan liittyen näitä kysymyksiä. Ja Ehrnrooth vastasi muun muassa näin. Se on ihmeellistä, miten vähän yhteen aikaan Suomen jopa vaikuttajapolvi tunsi kansansa lähimenneisyyttä. Vedettiin niin kuin ristisen yli ja lähdettiin taivaltamaan eteenpäin unohtaen, että kansa, joka ei tunne menneisyyttä, ei hallitse nykyisyyttään, eikä ole valmis rakentamaan tulevaisuutta varten. Ja kahden tutkijan on viimeisen vuoden aikana kuullut sanovan, molemmat kerralla ajoin autoa, oliko ykkösaamu, jota kuuntelin, kun paljon lähden varhain liikkeelle, niin mitä kuuntelin silloin, niin kaksi tutkijaa on sanonut, että nykyisiä nuorta sukupolvia, Z- ja Y-sukupolvia, vaivaa historiattomuus. Sieltä voi ottaa oppia nimenomaan oikeista hyvistä ratkaisusta, ja mä näen tähän myös tämän hengellisen näkökulman. Mikä on ollut ja on edelleen tämän kansakunnan kestävin tuki ja turva? Nyt ollaan menossa NATOon, se ei muuta tätä näkökulmaa yhtään miksikään. Tämän kansan kestävin tuki ja turva on elävä Jumala. Hänen sanansa, sen kunnioittaminen, siihen turvautuminen ja rukous. Ja sitten on aina ottanut tämän toisen kohdan, joka meni mun iho alle, kun Rantalainen kysyi tuolta Arf Ehrnroothilta, että te olette täytetty pian 90 vuotta. Teidän älynne leikkaa varsin hyvin noin vanhaksi sotilaaksi. Missä on tuo älyn salaisuus? Ja Ehrnrooth vastaa. Sitä minä en tiedä. Minä luulen, että se on Herra, joka on huolen pitänyt siitä, että minulle on annettu terveys, henkinen terveys, niin että minä voin tuoda tämän minun testamenttini ajatuksen Suomen kansan tietoisuuteen. Kansa, joka ei tullut menneisyyteen, ei hallitse nykyisyyttään, eikä ole valmis rakentamaan tulevaisuutta varten. Ja kameroiden edessä tämä vanha kenraali tunnustaa, mikä on hänen elämänsä perustus. Se on Herra, joka on huolenpitänyt siitä. Ja kun mä tämän kuulin ja katsoin, niin sen jälkeen mä luin ne kirjat, jotka sain Ehrnroothista käsini. Ja ennen kaikkea hänen tyttärensä Karin Ehrnroothin kirjoittama kirja, isäni oli nuori sotilas, ei jäänyt enää epäselvää sitä, että oliko isä elävässä uskossa vai ei. Ja kuulin myöhemmin, kun puhuin tästä, Perniössä oli eräänä isänpäivänä joitakin vuosia sitten ollut isänpäivätilaisuus, jossa Karin Ehrnrooth oli puhunut, ja tämä henkilö, joka oli ollut mukana siinä tilaisuudessa, sanoi, että Karin Ehrnrooth oli sanonut, että puurolusikkaa ei pantu suuhun, ennen kuin isä oli siunannut pöytä. Ja jotenkin tuli sellainen näkökulma, että tuo jalkaväkirykmentti 7, mitä Adolf Ehrnrooth edestä johti hyvin menestyksellisesti, vaikka tuo rykmentti kärsi kovia menetyksiä, niin se ei koskaan menettänyt asemia, se otti vastahyökkäyksellä takaisin niitä, ja ainoastaan käskystä vetäytyy. Ja Ehrnrooth johti edestä. Ja kun Suomi täytti 100 vuotta, niin Suomen itsenäisyysjuhlavuonna 2017 haastateltiin sotaveteraaneja. Ja yksi näistä haastateltavista oli Olavi Sorvari, eli silloin vielä 102-vuotiaana, nyt on poistunut, kun hän oli Alajärveltä. Ja hän palveli jalkaväkirykmentti 7. Tuossa silloisen evestiluutnantti Adolf Ehrnroothin johtamassa legendaarisessa rykmentissä, joka oli kovissa paikoissa suurhyökkäysten aikana kesäkuussa, heinäkuussa 1944, muun muassa Siiranmäellä, Äyräpäässä ja Vuosalla. Ja Olavi Sorvari oli yksi niistä, jotka palveltu rykmentissä. Ja otan tuosta videosta, jonka katsoin, niin yhden sanasta sanan antu repliikin. Eli Olavi Sorvari. Joka tapauksessa leikki on kaukana kovissa paikoissa. Kyllä siellä vähän rukoillaan. Rukoillaan, sillä minäkin jouduin. Oikeastaan oli minun tehtäväni aina lukea päivän tunnussana pojille. Oikeastaan siellä ei lauleta mitään. Kyllä miehillä on lauluääni pois. Kun on oikein kriittinen tilanne,
niin kyllä kaikki on vakavia ja kaikki kuuntelee. Meille oli annettu sellainen kirja, jossa oli joka päivälle aina tunnussana. Oli sanottu, että lukea sitä aina joukko-osastoissa. Taas meni yksi palvelinpalanen paikalle. Siinä miten tuo rytmitti päivässä. Uskova komentaja. Silloin Evestunut äänruutu. Ja jokaiseen yksikköön annettu yhdelle miehelle päivän tunnussana ja käsketty lukea sitä joka päivä miehelle. Jumalan sana ja rukous. Ne kannattelevat ihmistä, yksityistä ihmistä, ilon ja riemun aikoina ja vaikeina hetkinä. Ja ne kannattavat kansan. Kun mä toivoisin, että meillä eri instituutioissa samalla tavalla asiat muistaisi. Sen johdosta alkaen oltaisiin turvautumassa elävää Jumalaa. Ja Jumalan sana saisi olla läsnä. Mä rohkenen ajatella, että silloin ihmisillä ja kansalla on hyvä elää. Ja jos se joutuu koetuksiin, niin silloin on kestävin tuki. Joka on nähty tämän kansan historiassa. On luotettu siihen. Suurvallisuus alkoi kesäkuussa 1944 ja Suomi oli erittäin kovassa paikassa. Ja silloin alettiin soittamaan Turun tuomiokirkon kelloja Ylen kanavilla kello 12, jotka tänä päivänä soittaa. Ja heinäkuussa kerran nyt sanoin sen julkisesti kaikille ihmisillä radiovälityksellä, että kun nämä kellot soivat, niin silloin koko kansa menee rukoukseen. Eli se on näiden Turun tuomiokirkon kello 12 historia, jotka kuuluu tänä päivänä Yle 1 taajuudella. Kansaa kutsuttiin rukoukseen. Tätä kannattaa harrastaa. Tätä kannattaa vielä eteenpäin, että sanoa. Kello 12 ainakin rukoilkaa tämän maan puolesta. Jumala on rukouksia kuuluva Jumala. Ilomantsin kunnan Hattuvaaran kylän Virmajärvellä on Suomen ja Euroopan unionin itäisin piste. Eli se on, näkyy tässä. Suomen valtakunnan raja, Sinivalkoinen paalu ja Venäjän valtakunnan raja, heidän paalu. Tuo paikka on siis Suomen ja Euroopan unionin itäisin piste. Ja tuosta kohti on rajalinja kulkenut Stolpovan rauhasta asti, eli vuodesta 1617. Stolpovan rauha tehtiin Stolpovan kaupungissa, Laatokan eteläkärjessä, Ruotsin ja Venäjän välillä 1617. Siitä asti on rajalinja kulkenut tuosta kohti. Ja kun mä huomasin, että tuon rajapyykin numero on 577, niin kyllä lämmitti sydäntä. Nosti heti tuon virren 577, jota sotilaana on monissa parateissa ja tilaisuudessa laulanut. Sun käteis, Herra voimakkaan, suo olla turva Suomenmaa, niin sodassa kuin rauhassa ja murheen onnen aikana. Tuo tuli entistä rakkaammaksi tuo rukousvirsi ja ilolla sitä laulan. Ilolla siitä kerron. Se on hyvin turvallisuutta antava virsi ja se on rukousta alusta loppuun saakka. Ja päätänkin tämän oman luentoni nyt sen viren 577 jakeeseen 5 sanoin. Oi Herra, käy sä siunaamaan nää rannan rakkaan synnyin. Suo aina rauha sunoille ja estä sota meitä. Hyvä kuulija tai katsoja, tämän maan kestävin tuki ja turva on elävä Jumala.